Puetrolla. Fiat Uno Turbolla, Jukka Ylihielä ja Kari Lehto menevät sitten seuraavina, eikä siinä meinaa niin nyt ei lanssaisikaan tällä kakkoserikoiskokeella. Jukka Hirvikorpi ja Jarmo Lainenoja tulevat myöskin sitten tuossa N16. Samaan aikaan Löfgrenin kanssa on ehtinyt Juha-Pekka Mattila 2-tonnisella RS:llä. Hän on tämän F-ryhmän luokan kakkosena. Kilpailussa viidentenä kilpailun tässä vaiheessa Sauli Mikkola 2-tonnisella RS:llä. Perttu Karhu on kuudentena. Erikoiskakkojen 9 jälkeen, eli ennen parkpermeeseen ajoa moottoririkko on ilmoitettu syyksi, mutta tuosta voidaan spekuloida, mikä se syy oli. Jari Heinon komeasta 2-tonnisesta